Sano Riikka, haluatko tulla aloittaa? Aloittaa? Niin. Haluatko tulla aloittaa? Se laulu on niin hyvä aina silleen, että sit saa poveria. Tuo! No ei, jos sä... Okei, sitten. Sitten minun täytyy tehdä niin kuin David teki. Juuri Samuel 36, mutta David rohkaisi mielensä Herrassa Jumalassaan. Herra, me rohkaistaan mieli Jeesus sinussa. Herra, me annetaan kaikki kunnia sinulle, Isälle. Kiitos Jeesus, Herra. Meitä on Tomi puhuu, Herra, me halutaan puhua sun asioita. Aina joka paikassa. Kuinka moni on kuullut Reeman sanasta? Aika moni. Entäs Logos sanasta? Joo, kaikki melkein tietää. Ilmestyskirja 12.11. Onko se merkki pois päätä? Ei. Vai onko? Näitä näyttää olevan. No se siirry. No niin. Joo, hyvä. Hyvä. Okei, hyvä. Ja tässä on pesti ilmestyskirja 12.11. Tässä on voitto. Ja me myös voitetaan tämän avulla. He ovat voittaneet hänet karitsan veren ja todistuksensa sanan kautta. He eivät ole rakastaneet henkiään, vaan ovat olleet alttiit kuolemaan asti. Ja todistuksen, se on sama kuin marttyyrias. Eivätkä rakastaneet sieluaan ja sielu on tässä psyyke. Aina ristin kuolemaan asti. Rema-sana. Raamatun erillisiä sanoja ja lausumia, eikä yleensä koko kristinuskon sanomaa, jota puolestaan kuvaa sana logos. Useimmiten rema merkitsee sanaa, sitä mikä on sanottu. Ja se on tässä Matteus 12.36. Mutta minä sanon teille jokaisesta turhasta sanasta, tässä on käytetty rema, jotka ihmiset puhuvat, heidän on heidän tuomiopäivänä tehtävä tili. Sillä sanoistasi sinut julistetaan vanhurskaaksi ja sanoistasi sinut tuomitaan syylliseksi. Logos-sana, sana isolla S:llä, on myös Jeesus. Mutta se on myös puhe, sanoma, kertomus, maine, asia, kysymys, tilitys. Kreikkalaiselle logos merkitsi Jumalan luovaa ja kaikkia johtavaa voimaa, sitä voimaa, joka on luonut kaiken ja pitää sen liikkeessä. Aamen. Y
yksikin sana Jumalalta voi saada aikaan paljon hyvää. Toisaalta sanalaskuun sanotaan, että raatokärpäinen voiteen tekijän parfyymi öljypullossa pilaa sen täysin. Matteus 5. Nähdessään kansanjoukot, Jeesus nousi vuorelle, ja kun hän oli istuutunut, opetuslapset tulivat hänen luokseen. Hän alkoi puhua ja opetti heitä sanoen, autuaita ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuas on kreikan kielen sana makarios, iloa, joka on puhdasta ja aitoa, täysin riippumaton ympärillä olevista vaihtelevista asioista. Olemme tyhjiä, että meidät voidaan täyttää Jumalan valtakunnan asioillaan. Kun emme kuule omia ajatuksiamme, omaa henkeämme, niin kuulemme Jumalan hengen tuotoksia ja silloin olemme onnellisia. Onhan pyhän hengen se, mitä Jeesus miettii ja ajattelee. Ja 4. Autuaita ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Murheelliset omasta tilastaan, syvästi murheelliset, surulliset, kuin kuoleman aiheuttama suru havaitessa oman tyhjyytensä. Eli murheellinen, aika voimakas kuvaus siitä, että mikä on tämä murheellinen. Mutta siinä sanotaan, että he saavat lohdutuksen. Autuaita ovat sävyiset, sillä he perivät maan. Ylionnellisia ovat hiljaiset, sävyiset, eivät nosta meteliä, vaikka heidät kohdeltaisiin väärin. Autuaita ovat ne, joilla on vanhuskaudet, nälkä ja jano, sillä heidät ravitaan. Ylionnellisia ne, jotka kaipaavat syyttömäksi julistamista, syntien anteeksi antoa, suhdetta Jumalan kanssa. Autuaita ovat laupiaat, sillä he saavat laupeuden. Ylionnellisia ovat laupiaat, jotka armahtavat toisia, ovat hyvä sydämisiä, ystävällisiä ihmisiä, jotka armahdetaan, myötä elävät, toiseen samaistuvat. Jeesus tuli myötä elämään kanssamme todellisena ihmisenä ja Jumalan poikana. 8. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Ylionnellisia puhtaat sydämeltään, sillä he näkevät Jumalan, eivät palvele Jumalaa ja maailmaa samaan aikaan, ovat vilpittömiä, sydän kuvaa koko ihmisen sisäistä elämää, ei vain tunteita. Yhdeksän. Autuaita ovat rauhantekijät, sillä heidät kutsutaan Jumalan lapsiksi. Ylionnellisia ovat rauhantekijät, tekevät muista Jumalan lapsia, makarioi autuaita. Autuaita ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakuntaa. Ylionnellisia ovat vainotut vuoksi vanhurskauden, sillä heidän on taivasten valtakuntaa. Autuaita olette te, kun ihmiset minun tähteeni solvaavat ja vainoavat teitä ja valitellen puhuvat teistä kaikkia pahaa. Ylionnellisia olette, kun solvaavat teitä ja vainoavat ja puhuvat kaikkia pahaa. Rema sanaanne vastaan, valehdellen minun tähteni.
iloitkaa ja riemuitkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaissa. Samoinhan vainottiin profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Tässä on tämä iloitkaa ja riemuitkaa. Iloitkaa tarkoittaa kairete. Iloita ja riemuita. Riemuitkaa. Riemuitkaa agalliaste. Tarkoittaa iloita suuresti. Riemuita paljon. Hypätä. Palvoa. Kunnioittaa. Koroittaa. Tuntia nautintoa. Huutaa riemusta, hyppiä riemusta, huutamista. Amen. Iloitkaa ja riemuitkaa. Amen. Kuka haluaa riemuita Herrassa? Amen. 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 Joskus me vielä hypitään täällä. Kaikki pompitaan, kun Herra on niin hyvä. Suolaa käytetään ruoka-aineiden säilyttämiseen. Suola suojaa ja estää mätänemiseltä. Se on tämä seuraava. Te olette maan suola, mutta jos suola käy mauttomaksi, niin se saadaan suolaiseksi. Se ei kelpaa enää mihinkään muuhun kuin pois heitettäväksi ja ihmisten taalattavaksi. Kiitos Jeesus, jokaisessa meissä on suolaa itsessämme. Aamen. Herra, sun vaikutus, mikä sä vaikutat meidän kautta. Herra, sun suola, hyvää suolaa. Tällainen. Meillä on taistelu. Ilo, kun joku sotilastoveri on voittanut synnin ja laulaa Jumalan lupaukset sydämeensä. Jos emme näe jotain, se ei tarkoita sitä, etteikö se olisi olemassa. Julista Jumalan hyviä asioita elämääsi, älä valita. Julista voittoa. William Booth julisti, että pitää olla veri, pitää olla tuli. Amen. Amen. Tuossa on uskollisuudesta Jeremia, ei me siihen. Se voi jokainen katsoa kotona. Jeremia 35, 12-19. Psalmi 21, 14-17. O, jospa minun kansani kuulisi minua ja Israel vaeltaisi minun teilläni. Silloin minä hetkessä kukistaisin sen viholliset ja kääntäisin käteni sen ahdistajia vastaan. Ne, jotka Herraa vihaavat, materisivat heidän edessään. Tämä olisi heidän osansa ikuisesti. Meistä on aika vahva sana. Amen. Mutta kansansa hän ruokkisi parhaalla vehnällään. Minä ravitsen sinut hunajalla kalliosta. Meidän isä, meidän isi rakastaa meitä yhtä paljon kuin Jeesusta. Otetaan vastaan tämä rakkaus. Annetaan sen sulautua meihin. Jeesus asuu sydämessäni. Jeesus asuu sinun sydämessäsi. Jeesus ja Isä on yhtä. Amen. Jeesus on lempeä ja vaatimaton Jeesus. Sitten vielä toinen Timoteus 2:1. Vahvistu siis poikani siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Toinen kohta, missä on tämä vahvistua, on Efesolaiskirje 6:10.
vahvistukaa Herrassa hänen väkevässä voimassaan. Amen. Ja tämä on ihan tämä on tosi vahva tämä, että vahvistu siis poikani siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Meidän tarvitsee joka päivä vahvistua tässä armossa. Amen. Jeesuksen rakkaudessa ja sen tuntemisessa ja vastaanottamisessa. Amen. Tee sinä myös samoin. Amen. Herra, sinä saat ohjata tätä kokousta niin kuin sinä haluat. Me julistamme sinun valtakuntaasi, sinun voittoasi, Jeesuksen nimessä. Aamen. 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 Hyvä puhe. Aamen.